Tää on feet.fi saunamies äänessä ja fiittaamassa tällä kertaa. Gabriel Lion ja meikä Sun, niin Nössö, lemmikki. Tää tehdään historiaa tää saman tien. Tää on eka kerta ikinä ainakin meitsin uran osalta. En tiedä sulla, sä oot ollut haastiksissa aikaisemmin. Tää on eka kerta, kun otetaan mitään ikinä uusiksi. Kyllä. Nössö merkkas meidän sohvaan. Tuli pureen meitsiin ja kusi tohon sohvalle. Mulla oli pakko keskeyttää. Joo, ei se tullut kodilla. Tää ei satuta ketään, vaikka se vähän väliin osoittaa mieltä ja nyt se rauhoittaisi. Joo. No, niin. Niin, en ollut äijääkään aikaisemmin nähnyt. Olit tekemässä somepostausta, silloin puhuttiin vähän biisistä. Joo. Nyt se on ulkona. Kyllä. Mitkä fiilikset? Tosi hyvät fiilikset. Erittäin hyvät fiilikset. Siis mä oon saanut tosi hyvää palautetta. Toi pani muuten kusi tonne sohvalle. Pitäisikö ottaa uusiksi? päästään jatkaa. Ei oteta kolmatta ottoa. Ei. Mut hei, mitä jätkä? Ihan hyvä, ei tässä mitään ihmeempiä. Biisi tuli ulos just hetki sitten, se Tunnut kodilta ja siitä on tullut tosi hyvät vastaanotot. Joo. Me nähtiin, oliko se viimeksi just silloin, oliko se päivää ennen vai kaksi päivää ennen, kun sä mietit somepostausta tota liittyen, joo, mitä sä laitat. Ja muuten tossa tuli mieleen kanssa se, että ottaako jengi sen sanoman just sillä tavalla, mitä sä haluat, kun mietittiin silloin sitä tekstiä. Niin. Ei siitä se enempää, mutta se, että meneekö jengille jakeluun se sanoma, mitä sä haluat biiseillä kertoa? No siis yllättävän hyvin silleen mennyt, että kyllä mä oon saanut tosi hyvää palautetta ja sitten, että ne on tosi paljon kehunut sanoja ja että pystyy samaistuu siihen ja että on ollut kyllä tosi niinku hyvää. Tää alku täällä oli hyvä, mutta kerro vaan. Ei anneta Nössö duuna omiin juttuja. Joo. Niin tosiaan, että on tullut tosi hyvää palautetta kyllä ja jengi oikeesti digaa. Okay. Keskittyä tähän. Kaikille katsojille tiedoksi, mulla on siis se hirveä jäniskammo. Tässä aluksi purtiin meitsiin ja merkattiin mestoa, mutta joo, hyvä. Vastaanotto. Oho, tää oli kyllä hyvä. Mutta joo, siis tosi hyvä vastaanotto jengiltä oikeasti tullut. Jengi on pystynyt samaistumaan. Itse asiassa eilen mulla tuli sellainen viesti, minkä mä itse asiassa postasin somessa, että joku tyttö oli bongannut mun biisin sen isän soittolistalta. Se oli kuullut autossa sen. Ja se sanoi, että hän tarvii just että niin ihana biisi ja että hän tarvii just tätä voimaa, mitä hän saa tältä biisiltä tällä hetkellä. Ja tälleen. Mun mielestä oli jotenkin niin ihanaa ensinnäkin, että joku tulee kirjoittaa mulle tällaista. Jotenkin niin siistiä, että isät kuuntelee mun musaa, eli nimenomaan vanhemmat. Ja sitten niinku nuorempi tyttö pystyy sitä kautta löytämään. Jep. Mut jotenkin sit tuli tosi tosi hyvä fiilis. Oliko siinä mitään diipimpää semmoista, että onko tytär ja isä ollut vähän eri raiteilla ja tämä biisi on pikkasen yhdistänyt niitä ja on pystynyt fiilaamaan samaa biisiä autossa? Ei se ainakaan vaikuttanut siltä. Siis mä en tiedä, mä en kysellyt sen enempää siitä. Mä vaan kiitin tosi paljon ja tälleen, mutta se mitä mä ymmärsin, se oli sen vaan niin kuin isän soittolistalta bongannut tämän biisin. Mm. Että hänellä on nyt tällainen hetki, että hän tarvitsi niin kuin, tai hän saa tästä biisistä voimaa. Ja jotenkin tuntuu tosi hyvältä, että mä pystyn olla sellainen tyyppi, ketä pystyy auttaa ihmisiä mun musan kautta. Mm. Se oli just nimenomaan tää uusin biisi. Kyllä, sä Tunnut kodilta. Siinä oli semmoinen kaksoismerkitys. Ja samalla sä taisit kertoa mulle, että oliko se sun henkilökohtaisin biisi, mitä sä oot kirjoittanut. Joo, on. Kerro vähän biisistä, jos joku nyt ei ole kuunnellut, käykää kuuntelemassa, mutta vapaa sana biisistä. No siis biisi kertoo täysin niin yksinkertaisesti siitä, että joku tosi tärkeä tyyppi sulle, tärkeä eläin, tärkeä, joku tosi tärkeä asia sulle luo sulle semmoisen tunteen, että niin kuin kotitunteen. Mm. Niin se on niin kuin se koko biisin ydin, että se voi olla vanhemmat, se voi olla tyttöystävä, se voi olla vaimo, se voi olla oma rakas lemmikki. Se voi olla joku tietty asia, mikä luo sulle sen tunteen kodista. Ei me puhuta enää pelkästään kodista, niin kuin neliöistä tai nimenomaan jostain yhdestä
Suljetusta tilasta. Suljetusta tilasta vaan puhutaan ihmisistä, joka luo sulle semmoisen tunteen. Varmasti tiedät, että sulla on ollut semmoisia fiiliksiä, että kun sä oot muuttanut johonkin käppää, niin se ei tunnu kodilta esimerkiksi. Itse asiassa mulla on itse henkkohta elämässä tällä hetkellä eka kertaa ikinä semmoinen olo, että nyt mulla on koti. Terkkuu wifeille. Jos sulle ei äsken ollut kyllä kodikas. Ei kyllä ollut. Tai sitten liian kodikas meininki. Siis tää on ollut tosi hämmentävää, koska mä oon nyt käynyt sen kanssa 4 eri haastiksessa ja se on ollut tosi tosi rentona ja saanut olla ihan rauhassa eikä ollut mitenkään stressantunut. Musta tuntuu, että tänään sillä on ollut ehkä huono päivä. Kyllä. Täytyy jatkossa haistella, että millaisella päällä se on, ennen kuin se uskaltaa ottaa mukaan tai päästellä mihinkään. Mut jänis, kani, mikä se sitä sanotaan? Pupu. Jotain katsojaa kiinnostaa kotona. Tietysti, että mikä on näin iso kani? Tämä on suuri hopea rodultaan. Ja miksi tähän on päädytty, niin aikaisempi pupu menehtyi tuossa helmikuussa. Okay. Ja kiitos. Käytiin loppuun myydyssä eläinkaupassa, eikä pitänyt sieltä poistua minkään kanssa. Ja sitten siellä oli semmoinen valkoinen sekarotunen kani ja jotenkin tuli sellaiset fiilikset, että haluaisi pelastaa tämän pois terrariosta. Ei ollut minkäännäköistä tunteita tai fiiliksiä, että vois jakaa rakkautta tai vois hakea huomioon tai että olisi tosi seurallinen tai mitä. Mä ajattelin vaan, että ne on häkkieläimiä. Sittenkin sitä kautta oppi niin tuntee, millaiset oikeasti puput on ja kuinka paljon ne jakaa rakkautta ja tälleen. Mulla on itse asiassa just kotoa sanoin, että mun tekisi mieli ottaa joku varmaan 10 pupua kotiin, mutta kun mun tulisi varmaan hulluksi, kun ne on myös tosi energisiä. Ja niin mä huomasin. Mutta jos voisin, niin varmaan ehkä ottaisinkin. Joo. Onko Nössö ollut studioajan? Ei ole itse asiassa. Siis mä halusin Nössö ottaa joka paikkaa oikeasti. Jos mä vaan voisin, niin mä ottaisin joka paikkaa sen mun mukaan. Mä haluaisin ottaa sen mun keikoille, mä haluaisin ottaa sen studioon kaikkeen, mutta täytyy myös muistaa, että se on eläin. Niin se haluaa sen oman rauhan myös. Ja että ne on ihan sikahullu kuulo, että ne kuulee varmaan 300 kertaa niin kuin vahvemmin kaikki äänet kuin me. Niin en mä mihinkään keikalle sitä ikinä voisi ottaa tai studiolle. Ei sen pää kestäisi. Tarvii semmoiset minipeltorit päähän. Jättää, että ostaa sellaiset työmiehentiä, että se noi, mitkä no noin. Niin. Kyllä, noiset suippakorvan muotoiset. Mutta hei, mä en äijääkään niin hyvin tunne, ollaan pari kertaa vaan jubailtu. Kerro, mistä tuut ja mikä sai sut tekee biisejä? Mikä oli eka kerta, kun rupesit rustaa riimeen? Ei oo mitään veli. Se oli mun eka biisi. Okei. Okay. Mä tuun Turusta. Ja mun eka biisi oli Ei oo mitään väliä. Mä julkaisin sen 2015. Ne oli mun eka triimit, eka biitti ever. Kaikki oli ihan uutta. Me tuotettiin se semmoisten äijien kanssa, jotka oli niinku rocki tai heavy. Heavy-bändi, jotka on niinku tuottanut pelkästään rockia ja heavyä. Ja sit mä joudun niille olemaan silleen, että hei, mä en itse tiedä yhtään mitään musasta. Mä silleen, että hei, tässä on tää Travis Scottin Mama Sita, kuuntele tätä, tätä autotuneja ja koeta repiä niinku erilaisia refeitä. Vähän tällaista musaa, mitä mä yritän tehdä, vaikka mulla on ihan eri niinku kuulunut oma biisi ja tälleen, mutta siis koetti jollain tavalla niinku saada niinku niille se ajatus, että millaista musaa ollaan tekemässä. Ja eka kertaa nauhoitin mun, tai oikeastaan eka kertaa siis on mikin takana ja nauhoitin lyriikat sinne ja kaikki tälleen. Ja siis ei mitään. Biisi julkaistiin, tuli yhtäkkiä kiinnostuneet tosi paljon erilaisia levyyhtiöitä, vähän indie-levyyhtiöitä. Sitten yhtäkkiä alkoi kasvaa enemmän ja olikin yhtäkkiä Sony kiinnostunut meidän projektista ja tehtiin soppari Sonyn kanssa ja sitten mä hiffasin, että hetkonen, mitä helvettiä, että mä tein mun ekat riimit tossa noin kirjoitin tuolta jostain, en tiedä mistä ja tälleen. Et kyllä meikäs se on jotain selkeästi, että nyt tää homma alkaa olla sellainen, että nyt täytyy niinku oikeasti duunaa. No. Pari vuotta mä tein hommia ja opettelin läksyä ja julkaisin biisin nimeltä Mä en halua tietää, joka striiman on nykypäivänä yli 5 miljoonaa. Että. Oliko se noita aikoja, kun susta mediassa kirjoitettiin ja otsikoitiin, että Suomen Wiz Khalifa? Se oli 2015 aika, joo, siis silloin kun me julkaisin Ei ole mitään väliä. Joo. Tuli Suomen Wiz Khalifa. Siihen väliin, joo. Kyllä. Okay. Sen aikana tuli kyllä. Mistä toi otsikko muuten tulee? Palaaks dullaa niin paljon vai? Onko se tyylillisesti? No siis kyllä silloin aikoinaan joo, kyllä. Okei. Okay. Ja siis en mä tiedä, mä eikä kuuntelin ja fiilas aika paljon niin kuin Wiz Khalifaa, mutta en mä kyllä ikinä lähtenyt itse vertauskuvailemaan itseni
pitämään, että hei, mä oon Suomen Wiz Khalifa. Se oli jonkun toisen näkemys. Jep. Okei. Ei ollut sillä äijä, että otsikoikaa. Hei, otsikoikaa, mä oon Suomen Wiz Khalifa tai joku okay. Suomen Justin Bieber tai... Okei, toi on se meidän otsikko, mitä me käytetään. ei vaan. Tee, mitä syksy tuo tullessaan? Syksy tuo tullessaan tota... Birdmanin auttava käsi. Ei, siis erittäin paljon studioa. Mä oon nyt ottanut tosi paljon niinku itteni niskasta kiinni silleen, että mä haluan nyt tehdä niinku monen eri tuottajan kanssa ja, tai ylipäätään eri tekijöiden kanssa. Et mä oon ruvennut buukaa tosi paljon, mulla on tosi paljon kaikkea. Sitten mulla on erittäin tärkeä keikka tulossa tuossa 4.10. perjantaina pakkahuoneella. Siinä on about 2 viikkoa ja aikaa. Se on Lost in Musicin tota, jatkot. Pääesiintyjänä on JVG, meikä esiintyy ennen niitä. Ja siellä on musa-alan tyyppejä tosi tosi paljon. Että itellä semmonen aika Eminemi-henkinen meininki silleen, että kun jäbä kävi... näyttää, mitä susta. Niin, jäbä freestylas ja oli aikamoisen paineen alla ja se oli semmonen niin kuin lunastusmeininki. Totta kai mä oon alalla ja mä oon tehnyt biisejä ja jotkut on isommin menestyneitä ja jotkut ei ole niin isosti, mutta siellä on oikean alan tyypit. Ei kaikki tiedä mua, eikä kaikki tunne mua, eikä kaikki tiedä, mikä mun meininki on. Ja mulla on semmoinen nälkä, että mä haluan joka ikinen niin kuin bailaa mun messis ja tajuu mun meiningin ja tajuu mun koko konseptin, että mihin tää homma menee ja mihin tää viedään. Kyllä. Sen takia sä otat niinku uusia tekijöitä tuotannon puolelle, mutta sä oot kans sanonut, että sä et fiittaile hirveästi tai sä kyllä et fiittejä, niin onko se jotain rajapyykkiä, mihin asti sä pidät tosta kiinni? No itseasiassa mä aika lähellä jo nyt siinä pisteessä, että alkaa olla sellainen, että nyt vois ehkäkin jopa duunaa mun mielestä kuusi biisiä. No itse asiassa 5 biisiä niin kuin virallista, mutta 6 yhteensä tullut ulos, niin alkaa olla jo sellaista niin kuin luokkaa mun mielestä. Mä oon jo tietyllä tavalla antanut mun oman leipäni ulos tietyllä tavalla, että tässä on minä, tässä on mun musa ja tällaiset mä kuulostan. Ne. Ja mä oon mun mielestä tehnyt yhden ison menestyksekkään biisin, niin ei ainakaan tule sellaista fiilistä itsellään, että niin kuin et musta tuli jäi semmoinen kuva, että mä olisin fiittaava artisti. Niin. Et nimenomaan mä oon nyt ollut jo tässä näin pari vuotta julkaissut musaa, niin eiköhän tässä niinku jengi ala tietyllä tavalla jo hiffaa, että tässä on Gabriel Lion eikä tässä ole se fiittiartisti. Niin. Kuka ei muuta sun juttua siinä biisillä. Nimenomaan. Ja. Se on mun mielestä eri näkökulma siihen nähden, että jos mä lähtisin yhtäkkiä, tulisin jonkun biisin kanssa ja mä fiittaisin jotain tosi isoa artistia ekalla niinku singullani tai tokalla tai kolmannella, niin mulla kyllä on vähän sellainen fiilis, että mä katson vähän, että se saattaa mä en ota sitä sen takia, vaikka se olisi mahdollinen, niin mä en halua sitä, ja vaikka se auttaisi mun uraa eteenpäin, mutta nimenomaan se on se asia, mikä auttaa mun uraa eteenpäin, eikä se asia, että mä oon itse tehnyt sen uran omalla nimelläni ja omalla menestykselläni ja omalla duunillani ja omalla intohimollani ja omalla taiteellani, vaan nimenomaan mä oon käyttänyt toisen taidetta hyväkseni siinä, että mä näytän mun taiteen taiteilta tavalla. Mun tulee semmoinen fiilis itsellä. Ei vaan meinasin sitä, että kumpi olisi ehkä iisimpi tapa kuin se, että totta kai soolona ja yksin, se on ehkä vähän kivisempi se tie, kyllä, kun tehdä porukalla ja missä kyllä vaikka sanotaan 8 tyyppiä, jotka julkaisee. Ei siinä ole mitään väärää, siis sekin on sama tapa tietyllä tavalla kuin munkin tapa, että ei siinä ole mitään, jokaisella on oma, ja siis siistiä esimerkiksi vaikka ottaen vaikka tuota vertauskuvauksena Kledoksen niin kuin jengi. Töisporukan. Siellähän on niinku ihan sikalahjakkaita tyyppejä, jokainen tekee tietyllä tavalla oma juttu ja ne yhdistää ne yhdessä ja jokainen puskee toista hyvin eteenpäin ja mun mielestä se on tosi siisti juttu. Mutta se onkin se ero, että ei tietyllä tavalla kukaan raida kenenkään nimellä, niin, vaan nimenomaan ne tekee sen aidosti silleen rakastaen taidetta. Ja se on ollut alusta asti se porukka. Kyllä. Se on siisti. Se on eri meininki sit taas mun mielestä, mutta silleen, että jos mä tuun yhtäkkiä koputtelen jäävän niskaa siihen ja käy vaan iso menestynyt artisti ja sitten mä vähän niin kuin koitan olla siinä hengessä, vaan menen siis sen takia, että sä oot iso ja mä koitan hyötyä siitä, niin mä koen siinä kohtaa, että mä oon myynyt oman uskomuksen siihen kohtaa oman tekemiseen, enkä luota siihen, että mä voisin olla huomenna yhtä iso kuin sinä tai isompi kuin sinä. Niin. Että mulla on jotenkin sellainen oma nälkä ja oma tietyllä tavalla, oma tie ja oma näkemys sille, minne mä haluan viedä tämän oman meiningin. Tuossa aika paljon keskustelee just fiittaamisesta tai muusta, että jos joku otetaan biisiin mukaan tai pyydetään tai toisinpäin, niin mitkä on semmosia juttuja, jos sun biiseillä kuullaan joku fiittaamassa muutakin kuin sä, että sä uskot siihen toisen artistin jo tekemään, mutta millä tavalla sä
niinku valkkaisit jonkun tyypin siihen biisille? Pitääkö sun kuulla se siitä biisistä vai? No mulla on sellaisia biisejä nyt jo tullut tiedätkö, studiolla tehtyä, että mä oon kysynyt pari mimmifiittaajaa. Että tota, on ollut sellaisia, että tähän biisi vaan huutaa näitä tiettyjä artisteja tähän, että tässä on nämä vaihtoehdot. Mm. Joku näistä pitäisi laulaa tänne, että tää vaan kuulostaa sieltä, huutaa sitä. Mm. Sitten on jotain semmosia biisejä, missä mä niinku haluan vaan tehdä jonkun kanssa. Mä en ajattele, että hei tää biisi nyt, että tää huutaa jotakin, vaan just nimenomaan haluaisi tehdä vaikka jonkun artistin kanssa, koska fiilaa sitä ihan sikana ja on silleen, että vitsi, olisi siistiä vaan päästä samalla trackille ja duunaa, että jotenkin se olisi vaan siistiä kuulla se kokonaisuus. Mä en myöskään ole fiitannut ketään, mä en tiedä miltä se tuntuu, mutta musta tuntuu, että se olisi varmaan tosi siistiä. Ainakin mä haluaisin kokea sen. Joo. Minkälainen olisi biisi, mihin sä lähtisit mukaan? Jos ei puhuta siitä, että kuka sen tekee, vaan minkälainen biisi olisi sulle ehkä lähimpänä just tänään, jos sä mietit, että mikä olisi helppo. Tarkoitatko se niinku aihetta vai? Mikä on se sun aihealue, missä sä haluaisit ehkä just nyt pysyä tai tämän päivän fiilikset, mihin lähtisit? Mun mielestä olisi siistiä tehdä arvoista. Joo. Sitä ei jotenkaan ole tuotu vielä. Silleen, tai on tuotu, mutta siis jotenkin ehkä arvot olisi siistiä tuoda. Mitkä on pupuista, sun elämäarvo? Nösseistä. Eli pupun arvoista. Niin, en mä tiedä siis. Jotenkin olisi siistiä, että se olisi vähän syvällisempi. Joo. Ja sitten ehkä myös semmoinen joku bailubiisi. Mutta tärkein on se, että siinä näkyy, että se on minä. Ja se biisi kuulostaa siltä, että Gabriel Lion voisi vetää tässä. Mm. Etkä, eikä se ole sillain, että se olisi päälle liimattu. Et jos joku soittaa mulle jotain demoa ja on silleen, että niinku, haluatko siellä lähteä messiin, niin kyllä se pitää kuulostaa siltä, että mä pystyn fiilaa sitä biisiä myös. Mm. En mä kyllä lähde mitään tekemään sellaista, mikä ei kuulosta myöskään multa. No. Et kyllä se täytyy olla silleen aika fiilispohjasta. Okay. Niin kuin mun musa ylipäätään on, sen tekeminen on aika usein silleen niin kuin mennyt ylipäätään ensin melodia edellä ja sitten vasta niin kuin tekstit. Vaikka toki tekstit on tosi tärkeitä, mutta meikä fiilaa sen mukaan, että niin kuin kun mä laulan, niin se kuulostaa soittimelta tietyllä tavalla. Että se ei kuulosta siltä, että ne tököttää tai että ne on silleen. Että täynnä melodiaa. Niin, täynnä melodiaa. Että se kulkee se biisi koko ajan eteenpäin. Se on mun mielestä jotenkin tärkein. No. Yhdessä haastiksessa, mä en muista kenen se oli, mutta mä haluan kysyä sulta, eka kertaa mun uran aikana, missä sun biisit on listoilla 5 vuoden päästä? Tää on siisti kattoo jälkeenpäin, mä lupaan. Ja sun pitäisi ennustaa, missä sun biisit on 5 vuoden päästä? Listoilla? Joo. Puhutaan myös Spotify-listoista, radiolistoista. Ei kukaan tiedä, mikä lista on 5 vuoden päästä, mutta missä on sun NS-numeroitu paikka listoilla 5 vuoden päästä? 5 vuotta on aika pitkä aika. Mm. Ykkösenä ehdottomasti. Mun mielestä se olisi jotenkin jollain tavalla väärää, että ajattelee, että no ehkä mä voisin olla siinä top 5 tai top 10. Tai... Mm. Kyllä mun mielestä artisti joka ikisen pitäisi olla silleen, että ykkönen. Mm. Mä haluan olla ykkönen. Mä haluan olla nyt ykkönen. Mm. Mutta mä tiedän, että mä saavutan sen vuosien päästä. Ei se ole mahdollista vielä nyt. Oh. Mutta 5 vuoden päästä mä toivon, että mä katson tämän haastiksen ja mä oon oikeassa. Sen takia mä haluaisin kysyä. Mun mielestä se on silleen, joka ikisen artisti pitäisi sanoa silleen, se on jotenkin väärin ajatella. Mä itse asiassa harrastin joskus pikajuoksua ja pikajuoksussa on se huono asia, että siellä on niinku, että se ei tapahdu taikaa, kun sä meet juokseen. Me puhutaan kymmenysosista. Jep. Ja jos joku on 0,5 sekuntia sua nopeampi, niin et sä kyllä tee taikoisiin radalla. Se on ihan varma häviö, että sä vaan voita. Niin mulla oli virhe se, että mun treenikaverit oli silleen, että hei, kävit sä kattoo noita aikoja, muiden aikoja, ketkä onko se saman radan kuin sä. Mm. Nekin käy kattoo, sit mä olisin, että en. Mm. No mennään kattoo, sit mä olisin, että ei jumalauta, että mä oon ihan, niin kuin, mä tuun häviä ainakin tolle. Mm. Ja kerran mä menin semmoiseen rataan, missä oli jotain Suomen ihan niin kuin maajoukkojen parhaimpia. Mm. Siellä oli ihan hullu. Mihin ikäisenä sä harrastit? Mä harrastin 14-vuotiaana, mä olin pojat 15. Voitin kultaa ja sadasmetrissä ja aidoissa hopeeta. Okei. Okay. Minkä ikäinen sä siis olit nyt? Nytte. Mm. 27. Joo. Me ollaan oltu ehkä samoissa kaboissa nyt. Ai jäbä on harrastanut kanssa. Siistiä. EMS. Okei. Mutta ei siitä sen enempää. Joo, mutta siis tosiaan. Vaikka ei uskois, mutta silti. Joo, siis se on siisti laji. Se on erittäin niinku, siis mä treenasin 20 kertaa viikossa. Okay. Kyllä se kuluttaa aika paljon silleen, että oikeasti jos on tosi. Okei, okay. No mut anyways, 12-11 puhutaan aika samoista.
Eli silleen, että jos sä oot kilpaurheilija, niin kyllä se kuluttaa aika paljon ja se vaatii aika paljon omistautumista. Mutta mä palaan siihen pointtiin, että et siinä niinku juoksussa oli se, että mä menin siihen radalle ja mä tiedostin, että mä en oo tässä radassa se nopein tyyppi. Mä en oo paras. Se ykkönen, mitä yleensä kannattaa aina ajatella silleen. Niin se oli mun huonoin aika, mun huonoin lähtö. Mä olin tosi hyvä lähtiä. Aika harva niinku, mä olin 15-vuotias ja mun lähtövoima oli yhtä kova kuin joku aikuinen maajoukkoista. Silleen vertauskuvana, että aika helvetin hyvä lähtö meikällä oli. Niin, ja mulla oli tosi huono lähtö, mulla oli kaikki tosi huonoa. Se johtui siitä, että ei ollut itseluottamusta enää, vaan nimenomaan mä ajattelin liikaa sitä, että mä en olekaan hyvä. En mä oon hyvä, en mä oon ykkönen. Niin tää mun mielestä pätee se tietyllä tavalla lajiin kuin lajiin. Kuunnelkaa tätä äijää. Uskokaa itteenä, Herra Jeesus. Jep, kyllä pitää uskoa itteensä ja ei saa suuttua, jos joku toinen sanoo, että mä oon, niin kuin, että mä oon ykkönen. Jääpä sanoo, että mä oon ykkönen. Ei mun pitäisi suuttua siitä. Mä todellakin sä oot ykkönen. Niin mäkin oon ykkönen. Ja sun kai pitäisi suuttua siitä. Ruokkikaa toisianne. Sitä kautta jengi pääsee tavoittaa omia unelmia ja omia mahdollisuuksia ja haaveita. Kyllä. Mutta hypätään tuosta 5 vuoden ennusteesta tähän vuoteen. Eli sulla on keikka tulossa. Siistiä keikkaa näin etukäteen. Joo, kiitos. Toivottavasti pääsen itsekin paikalle. Ois siistiä. Tiepä tulee mestolle. Siis siitä tulee tosi siistiä. Sinne tulee rumpali. Tai se on semmoinen bändi. Mä en oikeastaan halua, en mä paljasta. Okei. Okay. Se ei siihen rumpali. Joo, en mä sano itse asiassa. Mä olin paljastamassa. Olkaa mestoilla. Mitäs musavideot ja biisit tänä vuonna vielä? No mä en ole tehnyt yhtäkään musavideoa. On niin pitkään aikaa. Siis joo, on. Mä olin palamassa. Aloitin, mä en tein yhtäkään. Muistat sä vielä? Sitten on liian pitkä. No välillä sille liian pitkä aika, joo. Joo, mä en ole tehnyt yhtäkään musavideoa niin kuin tämän vuoden puolella. Enkä mä tiedä, oliko se jopa viime vuoden puolellakaan. Ei vissiin silloinkaan. Silleen pari vuoteen varmaan en ole tehnyt musavideoa. Enkä mä jotenkin unohtanut sen tekemisen kokonaan. Mutta mä veikkaan, että ehkä seuraavan biisin kannalta, tai kun tulee, niin sitten voisi sen kanssa kuvata. Joo. Musta tuntuu, että se on ehkä se fiittibiisi, mikä tulee sitten joskus. Olikohan se seuraava biisi tai sitten seuraava biisi, en mä tiedä. Mutta ehkä mä haluan siihen niin kuin panostaa. Mutta joo, pitäisi ehkä muutenkin alkaa duunaa enemmän musavideoita. Tuoda omaa niin kuin visioa ja feissiä esiin. Ehkä mä oon ollut enemmän se tyyppi, joka haluaa vaan keskittyä siihen pääjuttuun, eli musan tekemiseen. Ja että se biisit soundaa hyvältä ja tässä on niin kuin mun laatu. Laatumusiikkia. Ja mun mielestä siinä ei ole mitään väärää, että mä sanon laatumusiikkia. Niin mä koen, että musa on. Kyllä. Mä tiedän, että sä oot Turusta, siellä on paljon vesseleitä, jotka tekee hienoa jälkeä. Pitää linkkaa Birdmanin kanssa, jos sä haluat dynamiitin musavideo. Äijä hoitaa. Joo. Kyllä. Siis siellä Turustahan lähtee nykyään yllättävän paljon. Musta tuntuu, kun ennen puhuttiin, että Lahti on niinku se räppikaupunki tai sieltä, mistä lähtee musa, mutta jotenkin musta tuntuu, että homma kelkka on kääntynyt siihen, että Turku on nyt se mesta. Älkää lahtelaiset suuttuko, mä itse asiassa menossa nyt Lahteen. Hengen kohta olla. Jotenkin tuntuu siltä, että Turusta irtoaa tosi paljon niinku artisteja tällä hetkellä, kyllä. Mikä on tosi siisti homma siis. Ihan sika siisti. Ja äijä tuntee varmasti kaikki, kun sä oot siellä. Kyllä mä kaikki tiedän vähintään. Tiedän vähintään, mutta kyllä mä tunnenkin. Joo. Jengi tekee muuveen. Jep. Yes. Hei, tiedätkö mitä? Joo. Meillä alkaa aikakaulua kortilla. Ait. Kerro jengille terveisiä ja kuulumisia. Meikä biisi, sä tunnut kodilta. Käy kuuntelee. Jos sä haluat omistaa rakkaalles biisin, niin soita sä sille myöskin. Hyvää loppuvuotta sinne ja kattokaa fiitin haastiksi. Hei, kiitos Eijalle haastiksesta. Kiitos Eijalle. Tää oli fit.fi.